Ja viimein tänään. Mitä jos ajattelee sikäli tätä koko projektia, systeemiä, mitä menee tällä hetkellä, niin uusi albumi, videoita pukkaa, sä oot kiertänyt pitkin Pariseja tuolla. Kauhean häspöä. No se on. Tässä on teollisuus vihdoinkin herännyt rahoittaa myös meidän toimiamme. Eli ollaan tässä polttopisteessä ja kirjaimellisesti hikoillaan tällä hetkellä. Ei voi muuta sanoa. Muuten, jos sinulla siellä on tällä hetkellä kysymyksiä, The 69-yhtyeelle, niin kohta tulee puhelinnumero siihen alakertaan ja sinne kun soitat, niin Parska blokkaa tuolta puhelut, pääset kysymään mitä ikinä tahdotkaan näiltä jampoilta. No, mutta palataan niin puheluihin myöhemmin. Puhutaan vähän siitä, että millä tavalla, kun ajateltiin, että viime vuosille aika muista hulinaa semmoista niin kuin tietynlaista suurten asioiden enteilyä. Ja nyt sitten mannerlaattojen liikkumista. Mannerlaattojen liikkumista ja nyt sitten tavallaan on räjähtänyt tämä homma. Onko vihdoin ja viimein työ tuottanut tulosta vai osattiinko tätä odottaa? Aina tätä on odotettu. Tuohon tätä osattu aika odottaa. Kauan. Joo, mutta kyllä työtä tekevät palkitaan. Ikinä ei ollut sellaista hetkeä, että olisi hauskaa. Et periaatteessa totta. Ehkä aikaisemmin meidän bändi on tunnettu enemmän hauskanpidosta ja nyt sitten ihmistä tietää pari biisiä, niin edistystä. Onko teistä nyt tullut vanhoja ja vakavia sitten myötä? Enää ei biletetä yhtään. Ei niin. Se jääkö salaisuudeksi? Tää on lastenohjelma, eikö se? Vaaliko? En mä tiedä. Älä nyt sentään rupee marginalisoimaan meitä. No jätetään tää asia siis. Joo. Katsotaan sitten illalla. Tuossa puhuttiin äsken sitten Tavastia jutusta. Niin se, että hyvältä näyttää. Sukas puhuttiin äsken. Myöskin Tampere näyttää hyvältä ja muuten. Nyt te sitten tiedätte. Itse kaikki paikat on näyttänyt tosi hyvältä tähän asti. Että on tupat täynnä ja niin kuin ovi ei ole saatu kiinni, että saadaan jengi mahtuu Inessiiviin. Että tämä on tämä kuvio. Se kuulostaa hyvälle. Nyt sitten täältä kun luultaa, niin 16. päivä joulukuuta on sitten ikään kuin viimeinen päivä, mitä ainakin meikäläisille on informoitu. Mietaalle päätöstä juhlallisesti niin. tämän 16. vuoden. 16. luku aukeaa silleen, niin kuin siellä lukee silleen, joku vapaa päivä. Ilmeisesti. Niin, tai siis sen päivän jälkeen vapaa päivä. Right. Siellä näkyy vielä faneja siellä luukussa, sitten seuraavassa luukussa ei näy. Siellä näkyy joulupukki jo siinä vaiheessa. Joku voisi laittaa meille joulukalenteri. Niin. Aivan. No, mutta bändille kokonaan. Niin kuin se olisi hyvä projekti. Lähettäkää Sixtina Naisille oma joulukalenteri. Se on meidän keikkadeosassa. Ja sitten 17. luukku. Siinä sitten joku visio, että nyt keikat ohi pojat. Suu suppuu hetkeksi. Se on hyvä suunnitelma, mutta hyvä suunnitelma on myöskin tämä ensimmäinen puhelu tähän väliin. Otetaan ekaa puhelua sieltä. Tervehdys, kuka soittaa, mistä päin? Haloja, täällä Jyrki, kuka siellä? Mari. Tervehdys, mistä päin soittelet? Kannuksesta. Anna palaa, kysy pojilta jotain. No, mä teemän keksin, että tässä on, että mitä on tämmöistä paras, niin tämä biisi. Okei, lyhyt kene? Meidän paras. Niin. Meidän paras biisi. Niin teidän paras biisi, teidän bändi. Mun mielestä se on koko albumi, Blessed biisi. Siinä on niin, se on semmonen jyöti. Me tehtiin jo, paras albumi tehtiin. On se vähän paha oli kysymys. Anteeksi, mut mä en osaa vastata. Suosikki albumini on tää viimeinen. Mitäs Jyrki? Minkä väriset silmät teillä? Mitä? Minkä väriset silmät teillä? Mulla on Otan joku näistä 69 zoomiin, niin mä en tiedä. Jyrki just itse asiassa hiffasi, mulla on kaksi eri väristä silmää. Joo, mä näin viime ruudulla. Mulla on tollaset. Sulla on tonne David Bowie-systeemi. Niin, tästä mä olin saanut turpaa tai jotain. Okei, kiitoksia soitosta. Otetaan seuraavaa puhelua heti saman tien. Kuka soittaa ja mistä soittaa? Katja. Terve Katja. Moi Katja. No, noista teidän rock-videosta, että anteeksi, tää on vähän kritiikkiä, mutta miksi teillä on semmoinen rock-video niin kuin just aiemmin 16-vuotias poika? Mitä? Miksi teillä on sellainen rock-video, joka on ihan kuin se olisi ohjannut joku 16-vuotias poika omissa fantasioissaan? Miksi niin lapsellinen video? Kuulostaa tosi hyvältä. Me tehdään niinku meidän videoita ja musiikki, tai siis me tehdään niitä kaikille ihmisille, mutta lähinnä niinku nuorisomusiikkiorkesterihan me ollaan mielestäni. Mikä te olette? Mä oon 18, muuttu 19. Okei, teillä on sitten aikaa muuttaa tyyliä. Tän? Joo. No mutta otetaan tostakin jotain, onkeen me. Joo. Olisiko sulla ollut muuta rakentavaa kritiikkiä vielä? No, ihmetyttää vaan aina tää rock-klisee, että kuinka se jatkuvasti tulee esille ja kuinka se jopa kelpaa ja kuinka se myy. Sen lisäksi, että klisee on hyvä bändi, mutta mä rakastan rock-kliseitä yleensä. Mun mielestä ne on niinku rock niinku kulttuurissa se homman suola. Silleen, että jos ei niistä pidä, niin sitten voi harrastaa ihan muita niinku, tai seurata vaikka
vaikka niin kuin joskus sanoi jotain israelilaista panhuilumusiikkia tai jotain. No Israelissahan on muitakin parempia bändejä, vaikka joku Rita. Vitsi, kun no, mä en ole sitä skeneen seurannut. Täytyy tsekkaa. No mutta nyt jätetään israelilainen kansanmusiikki. Kiitoksia paljon soitosta. Onko meillä Parska vielä lisää puheluita? Ei puheluita tähän väliin. Onko täällä paikan päällä jollain jotain kysyttävää? Onko siellä jollain hyviä kysymyksiä ihmiset bändille? Tulee lasista läpi. Sieltä tulee. Tukka tänne päin, niin saadaan sun mikkiä. No niin, terve. Kukas sinä olet? Mä oon Säde. Hei Säde. No. Heissan. Niin mistä toi teidän nimi tulee, kun ollaan monen friendin kanssa mietitty kovasti ja ei kukaan vaikuta tietävän sitä? No tohon on niinku, tota kysytään aina silloin tällöin semmosissa sumissa ja mä oon vastannut siihen tämmöstä juttua, että tota niin, siis siinä on rykelmäsymboleja, muinaisia ja nykyisiä ja tulevia ja periaatteessa se on vähän niinku noi levyt, että jokainen snaijaa sen jutun ihan omalla tavallaan. Et siinä on se löytämisen ilo. Niin kuin noissa levyssäkin mielestäni on ja toivottavasti on. Olisit se nimennyt kenties tämän näköisen bändin jollain toisella tavalla? Koska se on joku hyvä idea. mun mielestä Söde on kirosana. Mutta tota niin, en oikeestaan. Musta siinä on sellainen sopiva määrä semmoista pientä salaperäisyyttä ja ehkä jotain synkeätäkin. Ehkä jotain pientä punavaloihin. Joo, mustakin. Tai silleen liian simppelit nimit on vähän tylsiä, niin kuin, vaikka niin. Mun suosikkibändi Kiss, niin on vähän tylsä nimi sillä loppujen lopuksi. Niin, mutta silleen, että voi vähän niinku kelailla. Se on kyllä totta. Joo. Okei, kiitoksia Säde. Onks muilla vielä kysymyksiä? Jotain napakkaa, mitä olette aina halunneet tietää? Aha, puhelua pukkaa seuraavaksi. Otetaanpa siis langalle. Kuka otetaan langalle? Kuka soittaa? Epa täällä, moi. Moi, mistä päin sä soittelet? Jyväskylästä. No, Jyväskylästä. Olitko Lutakossa? Olin, Mantinen kaveri. Terveitä vaan teillekin. Joo, kiitti. Joo, kiitti. Kiitos, sitä keikasta oli tosi mukavaa ja muutenkin teidän seurat oli hauskaa. Olisiko sulla... Mitä te olette tehnyt? Mitä te olette tehnyt? Mitä te olette tehnyt? Ei mitään. Antoni Immareita ja muuta. Ei mitään muuta. Okei. Ei vaan. Milloin te olette tulossa uudestaan tänne lähemmäksi kuin Tampere, Jyväskylä? Onko tietoa? Musta tuntuu, että tossa tokan biisin aikana niin meidän keikkakalenteri menee tossa ruudun alareunassa, että blokkaa siitä joku lähijuttu. Okay. Sitten hei, meillä on niinku työn alla, meille järkätään enemmän noita ikärajattomia nuorisotalo-meininki-skene-keikkoja, niin jotka tulee tapahtuu vuoden alussa. Tossa just vuodenvaihteen tienoilla, tulee lisää niitä. Joo. Et sit varmaan taas ihan uusi peli ja uudet nopat. Okei, mutta hei, kun sä olit siellä keikalla, niin kerro paras juttu, semmonen paljastus näistä pojista nyt Jyväskylän keikalla. Tää on piinapenkki, niin. Joku tosi hyvä. No, lyhyesti. Mitä? Lyhyesti. No, se oli tosi mukava keikka, että sai pitää pintaansa, että sai siinä hyvän paikan ja... No, mitä mä nyt sanoisin? Okei, no mutta tää kuulostaa hyvältä systeemiltä. Joo, kiitoksia paljon soitosta. No niin, ilmeisesti fanikatrasta löytyy sieltä sun täältä sun tuolta. Ja näköjään myöskin tänään niin täältä. Lasit hajoaa kohta. Tulee sisään. No, mutta se on hyvä meininki. Nyt päästetään teidät kuitenkin vaikka aikaa henkäseen. Kuullaan vielä myöhemmin lisää musisointia. Kiitoksia tästä ja me mennään. Joo, kiitos Jyrki. Nähdään. Ciao.